Karhu saatana. Morjesta pöytää, kuis kulkee. Voittuko vihasta kaveri? Juoksee, juoksee. Juoksee, juoksee. Oi vittu, haulikko les kädestä! No ei tässä vielä mikään hätä oo. Nalle saatana! Ei tosta ei pääse. Kauppaan ja ovi kiinni. Nyt kauppaan ja vittu ovi kiinni. Nyt Nalle saatana. Nalle hei. Hyvä perse. Vittu. Mitä? Mitä? Mitä helvettä? Missä se mun haulikko on?